Kokeille kannattaa hakea, koska tää on pieni ja missä kaikki otetaan yksilöllisesti huomioon ja täällä on rento meininki. Koska Poke on best. Minut yllätti ainakin se, että täällä on kauhean mukavia opettajia. Mut varmaan yllätti se, että täällä on eri-ikäisiä ihmisiä, jotka on myös mukavia. No meillä on täällä tosi paljon yhteistä tekemistä. Esimerkiksi ollaan leivottu pätkipuffissa. Täällä saa tosi hyvin nukuttua päiväunia. Välillä kuvataan Suntolan TikTok-videoita. Aliisa tekee meidän välillä toimintapäiviä ja yksi mun suosikeista on ehkä pimeä piiloilu. Pokella parasta on omat luokkakaverit ja sitten toi tutor-toiminta. Eli saa auttaa toisia opiskelijoita ja olla muiden opiskelijoiden tukena ja siitä saa myös opintopisteitä omiin opiskeluihin.